Joo, eikö hyvää perjantai-päivää sinne kaikille ja hyvää viikonloppua. Ja myös tässä olisi testissä tämmöstä Fazerin suklaata, eli blueberry ja raspberry dark chocolate. Musta vieraileva Tähtönen jo vähän maisteli, mutta otetaanpas siitä sitten itekin ja maistetaan, että minkä makusta on tumma suklaa tämmönen. Tää oli jotain uutuustuotetta tuossa näkyy. Ei tässä oikein oo ku suklaan maku vaan. Mustikka maistuu. Ei tässä minun suuhun ei mustikka maistu. Minä maistan mustikkaa. Aika semmoista laimeita on. Mutta suklaa on kyllä ihan hyvää, kun on tummaa suklaata. Kyllä mä tälle 3/5 annan tämmöiselle tuotteelle. Ihan syötävätä. Mutta hommat jatkuu näihin tunnelmiin. Jäällä tähän.